evästyspizzeria kakkososa. Mennään kakkosyöhön, mikä on tietysti vaikeampi, pikkukarhunen. Tilatkaa mun kanava ja tykätkää videosta. Kiitos kaikille tilaajille, että olette tilannut mun kanava ja päästänyt pelaamaan. Muista Foxy, jos sä tulet mun pyllyyn, niin sitten käy näin. Muista, mä tiedän, että sun kaverit ei tykkää siitä. Kyllä mä sä tiedän. Kyllä mä sen tiedän noista ihme karhun faneista. No, pahoja karhuja! Jaha, sillä on tullut pupufani. Missä pupu? Sun siellä! Hei, mun nimi on Kalle. Mä tykkään pupuista. En oo oikeesti, mä vihaan pupuu, en oo oikeesti. Kyllä puput on ihan kivoi. Mutta tuo pupu ei oo niin kiva, kun sä haluu päästä mun pyllyyn. Älä tule sieltä. Taas liikkuu. Pupu saa pehmees. Pupu saa taivan kaka. Just sinä. Oot taivan kakapylly. Ui, oli joima pro. Kakapylly jäi sinne. Haista kakkatsika kakapylly. Oottakaa, mä täytyy saada kamera kunnolla. Mä kuulin tuon. Ette saa tulla. Tää on mun koti. Ja mun kotimaja. On vähän niinku on kakat housus. Mä sanoin! Fredi saa aina pataa, kun joku liikkuu vähän sekin. Hei, mä oikeesti vähän ahistaa. Missä pupu on? Pupu! Missä vitsi se pupu on? Sikakeittiös. Ai siellä pupu, ei yhtään mitään hätää olekaan enää. Kuuleko tätä? Sikka käy vähän kokkailemas. Sori, mä en pysty oikein kunnolla puhumaan, kun mä keskity. Ei, sori kaikki. Mulla tuli äsken joku pakokauhu. Mun täytyy tietää, missä... Okei, mitä hätää. Mitä se on koko ajan tekis mielellä koko ajan tolleen? Okei, chika oli tossa. Ette tule mun pibaa. Onneks pupukin on vielä tuolla. Okei, nyt täytyy pitää.
oven takaa ne. Triitis, et katu mua koskaan! Nyt pissattaa. Tuo ei äsken toiminut. Pakokauhu. Ketsikaa tuolla. Bonnie de Bonnie. Hypersukseua! Ba! Pupu, ootko sä vetänyt lääkkeitä? Onko paikka näin ahdistava peli? Vaihdua kello 5 a.m. Okei, pavia nyt tosiaan. Vitsi, tää oli ahdistava peli. Voisitko vaihtua? Kiltti kello. Kello on kiltti. Aina kiltti kello vaihdu jo. Aina olla kuolla on kello kiltti. Kiltti. Nyt kello. Kello on kello. Kello! Kakkuureikä se tulee. Vai? Oh!